Ai vittu. Älä laske. Ei, ei, varo lakki. Ai. Ämien vaapat! Hey! Come on! Ämien vaaput sponssaa hei! Pitäisi vähän maksaa hei, jos pääsee Orvokin sponssiksi. Kaikkea sattuu. No miten sä Pekka nyt kommentoit tänään MJ Vaapun osallistumista? Syötiin jo kahillaan, mutta Mikko kommentoi Ihan niinku takilla. huolimattomasti. Tää on hyvä näköinen, että on katkenut vapaatoinen tankkeria. Ja Suomen lippu liahu. Eläväsyöntin käyttö on kielletty, että... Onko uloimessa onari?